Herjee, se olisi jälleen tässä ostosten esittelyn vuoro. Joten ne otetaanpa täältä ensiksi reppu. Maitoa. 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 Oho, maitoa. Oi, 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 maitoa. Ja mitäs, mitäs? Maitoa. Noin. Ja sitten otetaan täältä eka pussukka. Ja täällä olisi joulun kalenteri. Pääsee vähän availemaan kakkoslukkua, koska se on aina kivoin avata. Mini ruumutomaatteja. Rehua. Arai, valkospuli, silli, kastike. En ole maistanut ennen, niin piti ottaa kolme. Tuolla uudessa Rismassa kävin nyt ensimmäistä kertaa, se eilen aukaistiin. Sitten täällä on hirvien ultraheretti. Veiliksin ryyny majoneesiä. Hirviö ultra. En ole tuotakaan maistanut ennen. Vanhalla Rismalla ei tuotakaan ollut. Ja sitten täällä on pieni pötkylä. En maksa hemmakkaraa. Megavisa. Megavisa. No oli hyvä nyt, kun Megavisa tuli tuolla uudella Rismalla niin kylmässä. Megavisa. Joulu ja pimpsa. Vetus ei siniä. Tolmio paska pake. Jauhene niin maksa piffi. Kanan vilee suikale. Kuasamoole. Reen jalapenon relissi. Ja sitten seuraava hussukkainen. Sosa solaa. Sosa solaa. Unslen penis, kriisiä. Vitlök et örkki. Megavisa. Ram ja paskasause. Basilikum. Ja sitten otetaan täältä viimeinen pussukka. Bananas limonados. Kivesvettä. Lisää kivesvettä. Ja mikä tämä maatu? Elas Akne.
tyrsää. Mini lumutomaattia lisää. Jauhenlihaa. Jauhenlihaa. Tortelloni ilmaskuivattu skinkku. Kyrsää lisää. Kanan jäyhenlihaa. Nonni, semmoset ostokset se oli tällä kertaa, eiköhän näillä taas tämän päivän hikiseen pärjää. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan tästä tämmönen Hirviö Ultra. Tekipäs, hyvä. Noin. Hyvät päivät kaikille. Se on morjes.